Joo, kiitos. Uskallan tulla kuitenkin puhumaan Rimpelän jälkeen kohti uutta peruskoulua. Ja aion puhua myös vähän varhaiskasvatuksesta. Mun taustan tulikin tässä jo hiukan, mutta en malta olla sanomatta, että tässä oli tämmöisiä myös hauskoja yhteensattumia, kun tiedän, että tähän pyydettiin Olli-Pekka Heinosta tuolta opetushallituksesta ja Olli-Pekalle ei sopinut ja sitten lupauduin tässä stunttaamaan. Mutta tulin oikein mielelläni, koska mun tausta on juuri opettajan tausta, 15 vuotta rehtorina, sitten mä olen ollut kasvatus- ja opetuspäällikkönä ja Imatralla, täällä on painittu Imatran malli, sitä ei enää ole, koska Imatra oli ennen valtiovaltiossa ja nyt on kokonaan Eksotessa, eli sillasenaan Imatran mallia ei ole, mutta on ollut silloin mukana sitä kehittämässä. Sitten ihan yllätykseksi huomasin, että täällä loppupaneelissa on Imatran nuorisovaltuustoedustaja ja vielä tuossa ihan lopuksi näytän, kun sain postia Imatran lastenparlamentista tulevaisuuden koulun näkökulmasta. Ja nämä on tavallaan ollut ihan sattumaa. Mun puheeni pohjautuu oikeastaan tutkimuksiin, selontekoihin, opetussuunnitelmaan, ihmisten ajatteluun, mutta ennen kaikkea mun omaan ajatteluun ja näkökulmaan siitä, mitä tulevaisuuden peruskoulu voisi olla, ja on painottanut siellä niitä kohtia, mitkä minun mielestä on niin kuin tosi tärkeitä. Aion puhua arvoista ja muuttuvasta yhteiskunnasta ensin hiukan. Tarvitaanko koulua? Sitten oppimisen näkökulmasta, teknologiasta ja digitalisaatiosta. Ja mitä tulevaisuuden koulussa tarvii oppia? Sen jälkeen puhun hiukan syrjäytymiskehityksestä, toimintakulttuurista. Ja pienen esimerkin juuri ajattelutavan muutoksesta otan siitä entisestä Imatran mallista. Elämme reaaliaikaisessa, hyvin kansainvälisessä, globaalissa maailmassa. Hetkellisyyden merkitys kasvaa koko ajan. Aika ja paikka on menettänyt merkityksen. Tieto saavuttaa meidät hetkessä ja samaan aikaan fakta ja fiktio menevät helposti sekaisin. Vastaanottajan on vaikea tietää, mikä todellisuus on totta. Koulun olemassaolon oikeutus riippuu aina siitä, kuinka hyvin se onnistuu perustehtävässään. Mutta mikä on tulevaisuuden koulun perustehtävä? Perustehtävä on perinteisesti määrittynyt koulun suhteessa tietoon. Tieto ja varsinkin sen ymmärtäminen ja käsittely on tärkeää edelleen. Mutta tietoon liittyvä yhden totuuden aika on ohi. Ja maailmaa pitää ymmärtää paljon laajempana, erilaisia mahdollisuuksia tarjoavana. Tieto on pikemminkin sopimuksen varaista kuin ikuista ja muuttumatonta. Totuuksia voi olla useita. Kun kuopukseni, joka on jo aikuinen, oli 5-vuotias, luin hänelle lasten kirjaa kissasta, jossa toisella puolella aukeamaa oli kuva, miten kissa näkee maailman, ja toisella sivulla se, miten ihminen näkee sen. Tyttäreni itkuisena tivaa minulta, äiti, kumpi on oikea totuus? Yritän 5-vuotiaalle selittää, että molemmat ovat totta. Toinen on kissan totta ja toinen on ihmiskatsojan totuus. Lapsen sitä oli mahdoton ymmärtää, mutta onko meidän aikuistenkaan? Onko sinun totuutesi myös minun näkemäni totuus? Saatikka totuus eri kulttuurien näkökulmasta? Kuka omistaa totuuden? Onko sitten arvoja, joita voimme kaikki allekirjoittaa? Arvojen näkökulmasta on esitetty, että sellaiset käsitteet kuin demokratia, ihmisarvo, tasa-arvo, oikeudenmukaisuus ja vapaus ymmärretään maailmanlaajuisiksi. Koulu elää tässä arvojen ristiaallokossa ja joutuu ja toisaalta myös saa osaltaan pohtia, mitkä arvot pitäisi levitä universaaleiksi yhteisen hyvinvointimme ja kestävän kehityksen vuoksi.
Nyt perusopetuksen perusteisiin kirjatut arvot ovat sellaisia, joihin me olemme tässä maassa koulussa sitoutuneita. Oppilaan ainutlaatuisuus ja oikeus hyvään opetukseen. Ihmisyys, sivistys, tasa-arvo ja demokratia. Kulttuurinen moninaisuus rikkautena ja kestävän elämäntavan välttämättömyys. Voiko tulevaisuutta sitten edes ennustaa? Me kaikki kuulemme lähes päivittäin teknologian ja digitalisaation tuomat mahdollisuudet ja uhat, jotka koskettavat meidän jokapäiväistä elämäämme, kuten myös koulun arkea, tänään ja erityisesti tulevaisuuden suunnittelussa. Tulevaisuuden tutkijat pohtivat, mitä parhaimmillaan ja pahimmillaan robottiäly tuo koko yhteiskuntaan ja sitä kautta koskettaa myös koulua. Joudutaan jatkuvasti kysymään, mitä tietoja ja taitoja opetamme, osaammeko ennustaa, mitä tulevaisuudessa tarvitsemme. Mitä asioita tulevaisuuden koulussa meidän tulee säilyttää ja miksi? Kaikkialta työntyy näkökulmia siitä, mitä tulevaisuustaidot ovat. Koulu, kuten muukin yhteiskunta, elää tässä paineiden ristitulessa ja pohdinnassa, olemmeko edes oikeassa suunnassa. Tiedämme, että suurin osa niistä lapsista, jotka opiskelevat peruskoulussa, tulevat työskentelemään ammateissa, joita ei ole edes vielä olemassa. Koulun on siis aivan pakko kyseenalaistaa ja haastaa itseään siitä, mikä on tapamme toimia ja mihin tulevaisuuteen lapsia kasvatamme ja opetamme. Mitä valmiuksia tarvitaan? Tätä pohdintaa on tehtävä yhdessä ja kaikkialla. Sitä ei voi kukaan tehdä yksin. Tähän tarvitaan monenlaista tutkimusta. Tulevaisuuden tutkimus on erittäin tärkeässä roolissa, jotta osataan katsoa tarpeeksi kauas eteenpäin. Jos sulkisit nyt silmäsi ja mietit, minkälainen on sinun visiosi, näkökulmasi tulevaisuuden koulusta? Mikä olisi ihannekuva tai mikä uhkakuva? Jokaiselle koulu, saatikka tulevaisuuden koulu, merkitsee aivan eri asiaa, riippuen täysin omasta kontekstistään. Miten itse liittyy tällä hetkellä kouluun, omat muistot tai läheisten kokemukset? Suomessa tuntuu olevan yli 5 miljoonaa koulutuksen asiantuntijaa. Ehkä tulevaisuuden tekoälysilmäni olisi kertonut teidän ajatuksenne, onko tulevaisuuden koulu yksi näistä vai Järven kuvaamista vaihtoehdoista. Onko se teknologian hallitsema oppimisympäristö vai onko se koulu, jossa henkilökohtainen opintoura on keskiössä? Tai onko se koulu, jossa vapaa-aika, työ ja oppiminen on sulautunut toisiinsa? Vai onko se unelma ympäristöstä, joka on täysin erilainen kuin itse koettu? Vai onko se vain lasten säilytyspaikka? Vai onko se jotain ihan muuta tai näiden sekoitus? Mielenkiintoista olisi tietää, oliko sinun ajatuksissasi koulu ylipäätään edes jossain rakennuksessa. Jo 1960-luvulla esimerkiksi filosofi Ivan Illich utopioi kouluttomasta yhteiskunnasta. Hän lähti ajatuksesta, että tulevaisuudessa ihminen voi oppia ja haluaa oppia elämässään tarvitsemansa tiedot ja taidot melkein missä vain. Erityistä kouluinstituutiota tähän ei enää tarvita. Tässä visiossa usko uuden teknologian synnyttämiin oppimisen mahdollisuuksiin oli lähes rajaton. Miksi koulu on sitten säilyttänyt asemansa kaikissa sivistyneissä kulttuureissa? Ehkä vastaus on siinä, että koululla on tehtävä, jota kukaan muu ei lähtökohtaisesti huolehdi. Opettajan ammatti ei ehkä näytä kuuluvan niiden häviävien ammattien joukkoon.
Koulun merkitystä muutoksessa ylläpiteviä erityispiirteitä ovat ainakin toiminnan systemaattisuus, tasa-arvo, jota kohta tulen vähän kyseenalaistamaan, ja sosiaalinen luonne. Koulu on lapsen ja nuoren kehitystä vahvasti ohjaava sosiaalinen yhteisö, ei pelkkä oppimisen paikka. Koulun vaikutukset ulottuvat syvälle persoonallisuuden kehitykseen ja säilyvät läpi elämän. Ja juuri tämän vuoksi jokaisen koulussa työskentelevän tulee ymmärtää, miten suuren vastuun, vallan ja luottamuksen olemme koulussa työskenteleville antaneet, meidän lapsemme. Tähän liittyy myös luokattomuutta ja etäopetusta koskeva keskustelu, koska lapsi saa koulusta paljon muutakin kuin oppia. Hän saa yhteisön, rakentavan tai rikkovan. Entä ne koulutalot? Tarvitaanko niitä? Koulutaloja ei enää sanota koulutaloiksi. Ne ovat oppimisympäristöjä. Ne ovat monikäyttöisiä, muuntojoustavia ja toivottavasti jopa terveitä. Useat kaupungit ja kunnat ovat isoille asuntoalueille rakentaneet monitoimitaloja. Esimerkiksi kun kävin Oulun Hiukkavaarassa rakennuksessa, Upouudessa oli päiväkoti, koulu, kirjasto. Siellä toimi kuraattorit, psykologit, terveydenhoitaja, perhetyö, kirjasto ja nuorisopalvelut. Kaikki oli modernia ja kaunista, mutta ennen kaikkea lämmöllä kuuntelin innostusta, yhteistä tekemistä, toimintakulttuuria. He olivat saaneet saman katon alle konkreettisesti ne palvelut, joita lapsi ja perhe arjessa tarvitsee. Osallisuus ja osallistuminen kului upeasti, kun he kertoivat suunnitelmistaan. Meidän vähän varttuneempien on joskus vaikea ymmärtää, mihin maailma on jo tällä digitalisaation saralla sitten mennyt. On pakko muistella hieman omaa taustaa, kun tulin rehtoriksi lähes 30 vuotta sitten. Olin innolla kehittämässä tulevaisuuden koulua, josta tein työn ohessa gradunikin. Olin silloisen tulevaisuuden tutkimuksen laitoksen todennäköisesti ensimmäisiä opettajia, jotka oli mukana siinä verkostoakatemiassa. Saimme kouluumme alakouluun paikkakunnan ensimmäiset alakouluun sijoitetut tietokoneet, 6 kappaletta PC386, DOS-järjestelmällä, 8 MHz prosessorilla ja 40 megatavun muistilla. Laadimme uutta opetussuunnitelmaa kokonaisopettamisen ja projektioppimisen näkökulmasta. Rikoimme koulupäivän rakenteen ja teimme paljon uutta ja edistyksellistä. Teknologiasta ajattelimme, että tämän parempia tai tehokkaampia tietokoneita emme koskaan tarvitse, koska olimme pyytäneet IT-päällikköämme hankkimaan tulevaisuuden koneet. Vaikka vain vertailuksi, poikani, jonka ammattinimikekin on digivelho, kertoi minulle vertailuun tästä 40 mekan muistista, että suurimmat koneet tällä hetkellä ovat 1 teratavun koneita. 1 teratavu on, jos ette satu tietämään, 1000 gigatavua ja 1 gigatavu on 1000 megatavua. Ja meillä oli nuo tulevaisuuden koneet. Nyt olen siis itsekin istunut virtuaalisesti pilvenpiirtäjän reunalla ja matkannut virtuaalisesti ihmisen suolistossa. Jokainen mummi näyttää kuvat omista lapsenlapsistaan ja nämä 5-vuotiaat, mun kaksostytöt, lapsenlapset, skypettävät mummille, hoitavat älytelevisiota näppärästi, kirjautuvat ohjelmiin ja harjoittelevat koodauksen logiikkaa. Itse unelmoin käännösrobotin silmiini ja korvaani, joka kääntäisi minulle monet kielet hetkessä reaaliajassa suomeksi.
Virtuaalinen maailma on jo täällä, mutta onko se meidän kouluissamme? Koulun on kyettävä hyödyntämään teknologiaa uudenlaisen oppimisen mahdollistajana. Oppilaiden tulee kokea oppiminen mielekkäällä, heidän maailmansa sopivalla tavalla. Jos koulun edellyttämä opiskelu koetaan vanhanaikaiseksi ja siellä vietetty aika turhaksi, samat asiat koetaan voitavan oppia muualla, paljon nopeammin ja miellyttävämmin. Koulu menettää merkityksensä, auktoriteettiasemansa ensin nuorten ja sitten koko yhteiskunnan silmissä. Teknologia on kuitenkin vain väline ja erilaisille oppijoille täytyy tarjota myös erilaisia vaihtoehtoja. Mitä tulevaisuuden koulussa sitten on tarpeen oppia? Vaikka puhutaan tulevaisuuden koulusta, en voi olla sivuttamatta varhaiskasvatusta, vaikka otsikkonikin oli tulevaisuuden peruskoulu. Koska varhaiskasvatuksen rooli on erittäin merkittävä myös koulun näkökulmasta. Laadukas, pedagogisesti painottunut varhaiskasvatus nähdään merkittävänä osaamisen ja kilpailukyvyn tekijänä. Pitkäkestoiseen varhaiskasvatukseen osallistuminen parantaa myöhempiä oppimistuloksia. Suosituksissa ja tutkimuksissa keskeisiksi laatutekijöiksi on todettu henkilöstön koulutus ja osaaminen. Koulun opetussuunnitelmaa haastetaan monipuolistuvalla, moniarvoistuvalla ja yhä helpommin saavutettavalla kilpailevalla tarjonnalla esimerkiksi tietoverkoissa ja sosiaalisessa mediassa. Toisaalta kulttuuristen pirstaleisuuden vastineeksi koulun odotetaan luovan yhteisöllisyyttä ja sosiaalista kanssakäymistä edistäviä tietorakenteita, arvoja ja toimintatapoja. Koulu elää vaatimusten ristitulessa. Suomalaista peruskoulua on viimeisen 15 vuoden ajan totuttu pitämään yhtenä laadukkaimmista oppivelvollisuuskouluista maailmassa. Vaikka suomalaisten oppilaiden osaamistasossa on viime vuosina ollut laskua, pärjäämme edelleen hyvin. Jokaisessa oppiaineessa oppiminen ja opettaminen kytkeytyvät perusopetuksen perusteissa kirjattuihin laaja-alaiseen osaamiseen. Opetamme, ohjaamme ja kasvatamme lasta laaja-alaisesti ihmisenä tulevaa elämää varten. Oppiaineiden välinen yhdessä tekeminen on välttämätön edellytys sen saavuttamiseksi. Oppiaineista ja tästä laaja-alaisesta osaamisesta voisi pitää ihan kokonaisen uuden luennon. Mutta mä oikeastaan palaan nyt tähän tasa-arvon näkökulmaan. Suomen hyvästä tasosta huolimatta suomalaisten lasten ja nuorten osaamistuloksiin liittyy kuitenkin merkittäviä poikkeamia verrattuna muihin läntisiin teollisuusmaihin. Sukupuolten väliset erot ja oppilaiden välinen kiinnostus opiskeluun ovat huolestuttavia kysymyksiä sekä yksilön tasa-arvon että yhteiskunnan kehittymisen näkökulmasta. Maahanmuuttajataustaisilla oppilailla on Suomessa muihin OECD-maihin verrattuna hyvät oppimistulokset, mutta kun niitä verrataan Suomen kantaväestön oppilaisiin, on ero yksi OECD-maiden suurimmista, kantaväestön tulosten ollessa niin hyvät. Tyttöjen ja poikien väliset erot ovat näkyneet sekä kansainvälisissä että kansallisissa osaamistason arvioinneissa jo pitkään. Ero on kansallisesti poikkeuksellisen suurta. Arvioinneissa esille on noussut erityisesti poikien taidot matematiikassa ja lukemisessa. On kiinnitettävä huomiota myös erityistä tukea saavien tyttöjen ja poikien määrän suureen eroon. Suomi sijoittuu edelleen eurooppalaisessa vertailussa opetusjärjestelyjen osalta erityisoppilaita segregoivaan ryhmään. Kuntakohtaiset erot kolmiportaisen tuen toimeenpanossa ovat huomattavat.
Suomi on kyennyt tähän asti toteuttamaan upeasti yksilön näkökulmasta tasa-arvoisuuden periaatetta. On ollut hienoa kertoa maailmalla, että jokaisella lapsella on mahdollisuudet opiskeluun, voi kouluttautua niin pitkälle kuin haluaa, riippumatta kotitaustasta, asuinpaikasta tai sukupuolesta. Edes vammaisuus ei aseta kohtuuttomia vaatimuksia. Koulu ja koulutus avaa ovia kaikille. Olemme koulutusjärjestelmämme avulla onnistuneet osallistamaan koko kansamme hyvinvointivaltion rakentamiseen. Osaaminen on koko kilpailukykymme perusta. Yksi keskeinen väline koulutuksellisen tasa-arvon yhdenvertaisuuden ylläpitämiseksi ovat Opetushallituksen vastuulle kuuluvat opetussuunnitelmien perusteet. Perusteiden tehtävänä on antaa yhteinen perusta paikallisille opetussuunnitelmille ja siten edistää varhaiskasvatuksen, opetuksen ja oppilaiden oikeuksien ja yhdenvertaisuuden toteutumista koko maassa. Varhaiskasvatussuunnitelman perusteissa korostuu lapsen kasvun ja opinpolun jatkumo. Uudistuneissa perusopetuksen opetussuunnitelman perusteissa on pyritty varmistamaan, että suomalainen lasten ja nuorten osaamisen taidot pysyvät tulevaisuudessakin hyvällä tasolla. Opetuksen järjestäjillä, kunnilla ja yksityisillä on varsin laaja päätösvalta perusopetuksen järjestämisessä. Lainsäädännössä ja opetussuunnitelman perusteissa määrätään opetuksen järjestämisen sisällöstä, ja silti vaihtoehtoja on runsaasti. Osaamisessa hyvät ovat entistä parempia, heikot heikompia. Ensimmäistä kertaa alueelliset erot osaamisessa ovat merkittäviä. Pääkaupunkiseudulla pistemäärät PISA-tutkimuksessa olivat edelliseen mittauskertaan verrattuna kaikilla osaamisalueilla nousseet. Muilla alueilla maassa tulokset laskivat. Maahanmuuton vilkastuessa olisi tärkeää luoda kansallinen kehittämisohjelma oppimistulosten parantamiseksi ja hyvien käytäntöjen tehokkaaksi levittämisen varmistamiseksi, ottaen huomioon myös nämä alueet, joissa tämä eriytymiskehitys on koko ajan niin kuin menossa pahempaan suuntaan. Koulujenkin väliset erot on viime vuosina kasvaneet. Tämä voi johtua tästä yhteiskunnan yleisestä eriarvoistumisesta, mutta kyse voi olla myös siitä, että koulut, joissa on innovatiivinen, opettajien kukoistukseen salliva rehtori ja riittävästi uudesta innostuneita opettajia, alkavat menestyä samalla, kun muut koulut jäävät jälkeen. Opetushallituksenkin uusi visio, jokainen voi kasvaa potentiaalinsa. On hieno visio, mutta voiko? Asenne ratkaisee, osallistatko vai syrjäytätkö, toteaa Tanja Äärellä väitöskirjassaan, jolta tämä diakin on lainassa. Tuolla voisi olla muukin kuin opettaja, mutta on suoraan hänen diansa, niin kaikki koulussa työskentelevät. Osallistatko vai syrjäytätkö? Näin toteaa Tanja Äärellä väitöskirjassa, jonka hän on tehnyt jo syrjäytyneiden nuorten koulukokemuksista. Hän on opettaja ja toiminut vankilaopetuksessa pitkään. Koulun asenne ratkaisee. Kiva kun tulit, sanoo opettaja 17 minuuttia myöhässä tulleelle oppilaalle. Ollaan koulussa, jossa tarkoituksena on kaikin voimin ehkäistä koulusta putoamista. Mites sanotaan? Pyydetään anteeksi, kun tullaan myöhässä. Yritäpä huomenna tulla ajoissa, sanoo opettaja koulussa, jossa tavoitteet priorisoidaan toisin.
Peruskoulu olisi voinut tulla enemmän vastaan. Lähes kaikki Tanja Äärelän väitöstutkimuksen nuoret vangit olivat koulupudokkaita. Tunnustuksen sijaan koulussa oli vastassa vaatimuksia, haukkuja ja rangaistuksia. Rangaistukset lietsoivat lisää kapinamieltä. Tutkimus nostaa osaltaan esille koulun roolia nuorten syrjäytymiskehityksen ehkäisemisessä. Yhtä lukuun ottamatta kaikki haastatellut olivat koulupudokkaita. Tanja Äärelän mukaan nuorten vankien kertomukset tukevat arjen tavallisten tekojen merkitystä. Syrjäytymisen ehkäiseminen on osallisena pitämistä, ja se on meidän kaikkien tehtävä. Osa nuorista, noin 10%, kuitenkin kokee koulun itselleen vieraana yhteisönä, jossa ei ole läheisiä ystäviä ja jonka päämäärin he eivät koe sitoutuvansa. Asia on yhteiskunnallisen syrjäytymisen ja siis myös talouden näkökulmasta aivan olennainen. Keinoja on tarpeen etsiä opettajien keskenäisen yhteisöllisyyden, yhdessä tekemisen ja vahvistamisesta, moniammatillisesta yhteistyöstä sekä oppilaiden yhteenkuuluvuutta tukevista teemoista, siis toimintakulttuurin muutoksesta. Siihen, millainen toimintakulttuuri ryhmään tai koululuokkaan syntyy, vaikuttaa monet tekijät lasten ja nuorten elinympäristössä. Opettaja ja päiväkodin henkilöstö voivat pedagogisilla ratkaisulla ja menetelmillä vaikuttaa merkittävästi ryhmän toimintakulttuuriin, piilossa oleviin epävirallisiin normeihin, vuorovaikutukseen ja lasten ja nuorten välisiin suhteisiin. Opettaja, joka tukee myönteistä vuorovaikutusta ja keskinäistä tukea luokassa. Lisäksi opettaja voi käyttää erilaisia pedagogisia keinoja, jotka tukevat luokan ryhmäytymistä koko lukuvuoden ajan ja auttavat esimerkiksi uuden jäsenen liittymistä ryhmään. Ehkäisevät toimenpiteet tulee integroida kasvatusyhteisön opetussuunnitelmaan, hyvinvointityöhön ja pedagogiikkaan. Hyvän toimintakulttuurin rakentamisessa on tärkeää harjoitella itsesäätelyn taitoja, empatiataitoja ja vuorovaikutustaitoja, koska ne ovat yhteydessä kiusaamiskäyttäytymiseen. Perusopetuksen opetussuunnitelman perusteissa ja varhaiskasvatussuunnitelman perusteissa myös huoltajan osallisuus sekä mahdollisuus olla mukana varhaiskasvatuksessa ja koulutyössä ja sen kehittämisessä on keskeinen osa koulun ja varhaiskasvatuksen toimintakulttuuria. Eli muutos alkaa arjen työstä ja päättyy arjen työhön. Ja palaan nyt tässä takaisin vähän siihen, että mitä pitäisi tehdä, koska näen itse niin, että vain hyvinvoiva lapsi voi oppia. Voidaan muuttaa asennetta ja ajattelutapaa, johon viittasin Tanja Äärelän väitöstutkimuksen yhteydessä. Ja tähän viittaan vielä ihan esityksen lopussa. Voidaan vahvistaa yhteisöllistä toimintakulttuuria, joka on tutkimustenkin valossa tärkein syrjäytymistä kiusaamista ehkäisevä toimintatapa. Mutta ei auta muuttaa pelkästään koulun toimintakulttuuria, vaan koko yhteiskunnan toimintakulttuuria. Pitää osata katsoa uudesta näkökulmasta, lapsen ja nuoren näkökulmasta. Voidaan vahvistaa yhteisöllistä opiskeluhuoltoa. Se liittyy vahvasti toimintakulttuuriin, mutta varsinkin muuttuvassa sote-maailmassa tulee miettiä huolella. Yhteisöllinen ja ennaltaehkäisevä työ on oppilas- ja opiskelijahuoltolain mukaan ensisijainen toimintamuoto.
Siksi on tärkeää, että psykologit, kuraattorit, terveydenhoitajat toimivat kiinteästi koulussa ja oppilaitoksissa. Yhteisöllinen opiskeluhuolto kuuluu kaikille. Se kuuluu huoltajille, se kuuluu oppilaille. Voidaan muuttaa rakenteita. Tai voidaan miettiä, mikä on oikeasti tasa-arvoista. Miten voitaisiin paremmin ohjata tukea, koulutusta, rahoitusta niille, jotka ovat heikommassa asemassa? Helposti ajatellaan, että tasa-arvoista on se, että kaikki saavat yhtä paljon. Voidaan nostaa lapsi ja perhe keskiöön. Unohdetaan oma palvelujärjestelmämme ja lähdemme siitä, mitä lapsi, nuori ja perhe tarvitsee. Voidaan tukea lasta ja perhettä yhdessä. Pidetään huolta, että opiskelijan saamat sosiaali- ja terveyspalvelut ja moniammatillinen tuki ovat lähellä lasta ja nuorta. Ajatellaan perhettä kokonaisuutena ja tarjotaan sitä apua ja tukea, jota perhe tarvitsee. Koulukaan ei selviä yksin. Se ei selviä yksin annetusta tehtävästään, vaan muiden palvelun tulee tukea lasta siellä, missä hän kulloinkin on, tukien samalla vanhempia kotona ja varhaiskasvatuksen piirissä ja koulussa olevaa henkilökuntaa. Koulun tulee aidosti itse tarkastella ja kehittää, mitä mahdollisuuksia heillä on tai meillä on, joita lapsen ja nuoren tukemiseksi on jo olemassa. On paljon olemassa kolmiportaista tukea, joustavia opetusjärjestelyjä, jopoluokkia, samanaikaisopetusta. Niitä voisi luetella loputtomiin. Ja voidaan auttaa yhteisöllisesti toinen toisiamme. Esimerkkinä tässä mulla on ihan Liikkuva koulu sen takia, kun Liikkuva koulu on mun mielestä parhaita esimerkkejä verkostoitumisen onnistumisesta ja yhteisten tavoitteiden saavuttamisesta. Liikkuvassa koulussa on todellakin pystytty jakamaan noita Rimpelänkin peräänkuuluttuvia hyviä toimintamalleja. On pystytty jakamaan, yhdessä tekemään ja saatu niin kuin laajalle leviämään hyvä toimintakulttuuri, jossa on myös hyvinvoivalle lapselle näitä fyysisiä positiivisia puolia. Voidaan aloittaa paljon jo varhaisemmassa vaiheessa, eli varhaiskasvatuksen merkitystä ei voi mitenkään sivuttaa tulevaisuuden koulua rakennettaessa. Se, miten muutosta johdetaan, nousee erittäin tärkeään arvoon, ja siksi koulun tulevaisuusjohtamiseen tulee kiinnittää erityistä huomiota. Johdon pitää osata katsoa eteenpäin, kauas eteenpäin, lukuvuosiajattelu ei riitä. Ja ihan lopuksi palaan tähän, voidaan muuttaa asennetta ja ajattelutapaa. Ja siitä haluan ottaa konkreettisena esimerkin juuri sieltä, silloin kun rakennettiin Imatran mallia yhdessä koko lasten ja nuorten palvelumallia. Koska minusta kertoo, mä en voi kertoa niitä, mitä kaikkia me tehtiin, mutta tavallaan niistä haluan kertoa niin kuin siitä ajattelun muuttumisesta. Se, mitä tehtiin ajattelun muuttumisessa, konkretisoitiin, miten paljon käytetään rahaa lasten ja nuorten palveluihin sekä miten paljon käytetään rahaa häiriöiden hoitoon. Pohdittiin, miten voidaan vaikuttaa ennaltaehkäisyyn. Asetettiin tavoitteet, jossa lapsi ja perhe olivat keskiössä. Palvelutuotanto perustui asiakaslähtöiseen prosessiorganisaatioon elämänkaariajattelumallin mukaan, johtajuutta vahvistaen ja vastuuttaen. Pyrittiin murtamaan sektorirajojen ja ammattikuntien välistä valta-ajattelua. Mietittiin, kenen näkökulmasta asioita ratkaistaan. Onko ammattihenkilöiden tuki jo vieraantunut arjesta? Esimerkiksi ajautuminen lastensuojeluun on pysäytettävä tarjoamalla tukea peruspalveluissa. Erityispalveluiden tehtävä on tukea peruspalveluita.
Lähdetään pois ongelmakeskeisyydestä koko perheen tukeen. Mietimme silloin, olemmeko ymmärtäneet lapsen edun väärin. Palvelun ytimessä pitää olla kotikasvatuksen tuki ja tukea perheen vahvuustekijöitä. Ratkaisuja oli sitten lukuinen määrä, joita nyt mä en pysty tässä esittelemään, mutta tärkeintä oli ajattelutavan muutos ja toimintakulttuurin muutos ja poisoppiminen vanhasta. Tästä kuvasta näkee, että saimme aikaa myös tuottavuutta sen lisäksi, että omasta mielestämme ainakin palvelut myöskin paranivat. Niin kutsutut häiriöpalvelumenot vähenivät ja sitä kautta saatiin kaikki lasten ja nuorten kuluihin menot laskemaan. Toivon ja uskon, että koululla on tulevaisuus, koska muuten en voisi tätä työtä tehdäkään. Toivon kuitenkin, että jokainen lasten ja nuorten elämässä työskentelevä miettii, miten voi osaltaan olla mahdollistamassa lapsen ja nuoren oman näköisen ehyen polun varhaiskasvatuksesta perusopetuksen kautta toiselle asteelle. Auta sinä jokaista lasta kasvamaan omaan potentiaaliinsa. Nämä lapsenlapseni parin vuoden päästä astuvat uuteen peruskouluun. Toivottavasti koulu on silloin tukemassa ja auttamassa näiden lasten polkua elämässä eteenpäin. Kiitos.